HS-insinöörit on Varsinais-Suomen alueella toimiva pienrakentamisen moniosaaja. Pitkä käytännön kokemus koti- ja ulkomailta yhdistettynä nykyaikaiseen suunnittelutaitoon on vahvuutemme. Merkittävä osa palveluistamme on pääsuunnittelu, rakennesuunnittelu sekä vastaavan työnjohtajan palveluja. Kohteitamme ovat muun muassa omakotitalot, varastorakennukset, hallit sekä muu yksityis- ja maatalousrakentaminen. Teemme myös talorakentamiseen liittyviä maansiirtotöitä, perustustöitä, runkotöitä, vesikattotöitä, sisätöitä, laatoitustöitä sekä rakennamme myös jäteveden käsittelyyn tarvittavia järjestelmiä haja-asutusalueille. HS-insinööreiltä löytyy osaamista yli 20 vuoden kokemuksella aina käytännön rakennustöistä vaativaan suunnitteluun. Saat kauttamme myös pienrakentajana energiaselvityksen. HS-insinöörit hoitavat kaiken pienrakentamiseen liittyvän maanrakennuksesta talon pystytykseen. www.hs-insinoorit.fi